Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Sama kuin. On. On sama kuin. Nolla plus nolla on nolla. Nolla miinus nolla on nolla. Yksi plus nolla on yksi. Kaksi miinus yksi on yksi. Yksi plus yksi on kaksi. Kaksi miinus nolla on kaksi. Yksi plus kaksi on kolme. Kaksi plus yksi on kolme. Neljä plus nolla on neljä. Kaksi plus kaksi on neljä. Kaksi plus kaksi on neljä. Viisi miinus nolla on viisi. Viisi miinus nolla on viisi. Kolme plus kaksi on viisi. Kolme plus kolme on kuusi. Kuusi miinus nolla on kuusi. Neljä plus kolme on seitsemän. Seitsemän miinus nolla on seitsemän. Kaksi plus kuusi on kahdeksan. Kahdeksan miinus nolla on kahdeksan. Kolme plus kuusi on yhdeksän. Kolme plus kolme plus kolme on yhdeksän. Viisi plus viisi on kymmenen. Yksi plus kaksi plus kolme plus neljä on kymmenen. Kymmenen. Kaksikymmentä. Kolmekymmentä.
neljä, neljäkymmentä, viisi, viisikymmentä, kuusi, kuusikymmentä, seitsemän, seitsemänkymmentä, kahdeksan, kahdeksankymmentä, yhdeksän, yhdeksänkymmentä, sata, sata. Sata yksi, sata yksi, sata kaksi, sata kaksi, sata kolme, sata kolme, sata neljä, sata neljä. 105, 105, 106, 106, 107, 107, 108, 108. 109, 109, 110, 110, 11, 11, 12, 12. 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17. 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21. 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, 29. Yksi plus yksi on kaksi. Yksi plus kaksi on kolme. Kaksi plus kaksi on neljä. Kaksi plus kolme on viisi.
3 plus 3 on 6. 3 plus 4 on 7. 4 plus 4 on 8. 4 plus 5 on 9. 5 plus 5 on 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000 9000 10000 100 000 200 000 300 000 miljoona. 2 miljoonaa. 3 miljoonaa. 1 miljardi. 1 miljardi. 2 miljardia. 3 miljardia. 111 112 113 777 777 1
Kolme. Three. Viisi. Five. Kaksi. Two. Four. Neljä. Four. Kuusi. Six. Kahdeksan. Eight. Seitsemän. Seven. Kymmenen. Ten. Yhdeksän. Nine. Yksi. One. Kolme. Three. Five. Viisi. Five. Kaksi. Two. Neljä. Four. Kuusi. Six. Kahdeksan. Eight. Seitsemän. Seven. Kymmenen. Ten. Yhdeksän. Nine. Plus. Plus. Miinus. Miinus. Kertaa. Viisi plus viisi on kymmenen. Ten. Kaksi kertaa viisi on kymmenen. Kahdeksan miinus neljä on neljä. Kolme miinus kolme on nolla. Zero.